Oni! Päästiin sitä vauhtia pikkuhiljaa. Kiitos. Kerrohan Kristian kuule nyt, että minkälainen mies sä oikein oot? No, kuule Joonatan. Mikäs minä? Tällainen perus jätkä. Ei, mitään. Mitä nyt päättelee ittees, herran jästä? En mä nyt mitään perusjanttereita töihin ota. Se on mutta oikeesti hauska juttu, että sä tunnet myös Iri. Ai niin. Joo, kerro muuten vähän Tallinnasta. Minkä takia sä tulit tänne? Eikö muka viihtynyt siellä? Viihdyin hyvin. Se on kiva kaupunki, mutta mä sain bilsaopettajan töitä täältä. Oho. Kristian oli jonkun aikaa maikkana samassa lukiossa, missä Nella. Joo. Ajaa. Teet enää vai? Kahvilla duuni vei voiton tällä kertaa. Ja loppu se vaihtoehto. Se on juuri. Kippista. Aika hyvä plääni. Ensin kato huomataan faija ja sen jälkeen tytär. Se nyt ei ehkä ihan mennyt niin. Mm-hmm. Niin Nellasta puheolle, mitäs muuten? Sieltä siinä mahtuu! Joo, tänne vaan. Tuu vaan. No niin. Jaha, täällä on enemmän porukkaa. No, paina puuta. No niin. Se on ketterä niinku gepardi. Täällä on kyl. Ai niin, meni ihan muuten juttu keski vähän kun se tuli. Ai niin, mä olin kysymys Nellasta. Niin, itse asiassa joo, sitä mäkin on vähän miettinyt. Ootteko te eron? Kai me ollaan. Okei. Okay. Nää ihan miesten kesken, niin mikä teidän välillä tuli? Ei siihen kai ole mitään yhtä tiettyä syytä. Aijaa. Heti kun sä rupeet vedättää, just kun mä rupesin vähän tykkää. Kuule hei, älä vedättäjä. Mä oon tarkka nenä ja mä tiedän heti, jos joku on pielessä. Noniin, anna tulla. Miksi te erosit? Thank you.